painoin vahingossa jotain, niin video katkesi. Mä aloitin uuden. Nyt tulee 2 rakettia. Oli kyllä rajuja. Noi oli rajuja, eikö ole vielä yksi jäljellä? On. Pistetään sekin vielä. Toi oli kyllä. Oli kyllä. No sen takia ne maksoi 9 €. No. Vähän kyllä sain tingittyä. Ette kun olisi saanut ostaa raketti, mä olisin ostanut näitä. Joku 100 meitä. Olen laittanut semmosen. Katsotaan miten se lähtee. Oi. En ehtinyt. En ehtinyt. Raikulla meni korva lukkoon. Ruuti haisee. Tää on meille tuttu, kun me pidetään aina pyssytkin taskussa. Niin, ja haetaan kohta sellainenkin. Nyt näihin kuvia ja tunnelmiin, siinä oli meidän paukut. Siinä oli, mutta... Jatketaan kohta uruilla. Urut solmuu seuraava.